eli Fat Ice Race 26. Siellä on siis. Joo. Joo, tultiin tähän Kaustiselle. Ja meidän tavoitteena on Gipfelbahn 3000 metriin, eli 3 kilometriin. 2926 metriä. Joo. Kattoo tuossa, jos taustalle kattoo, niin kaverit tuossa. Siis ihan samaan kastiin mennään. Varmaan istuen jätkien kanssa iltaa tänään. Meni ykköseltä kolmoselle, mutta varmaan kakkosa synkro paskana, niin... Ja justi näillä levikkeilläkin, niin mä oon ajettu paskaks näitä. Piikit on kärryperässä. Mä kuvaan nyt puhelimella, mutta ei se haittaa. Ei mitään. Katsotaan vähän aikaa tänään. Mulla on kuitenkin Ruotsia, niin mä sanon, että Suomi on tämän rinnallainen kehitysmaa. Kyllä se näin on, kun kahtoo tonne. Kato. Oi. Sillä on kärryperässä, sillä on... Osaako tuo vakkames leipää? Kyllä, se osaa peruuttaa kärrypää ja... Siis tää on... Eihän mäkään nykyään osta koneita muuta kuin Ruotsista. Kyllä se on ihan fakta juttu. Täällä ne osataan varustella. Se on vähän sama kuin autolla, kun ostaa Ruotsista. 90-luvulla Mersu. Suomi-auto. Okei, ei mitään. Ei mitään. Joo, ei kyllä se Joo, tosiaan, otettiin tämmönen pikku välilasku Arlandaa. Joo. Pikkusten seikkailujen kautta. Patrikkikin ei muuten näy. Siis me 5.50 lähti lento Kokkolasta aamulla. Oo. Patrikilla niin oli loppunut polttoaine Mersusta. Se ei päässyt mukaan. Ei kerennyt mukaan. Ei kerennyt mukaan. Patrik ei kerennyt mukaan, mutta se on nyt niin... Mä luulen, että se on pikkuhiljaa. Varmaan nyt ihan näillä hetkellä 5 litran jerrykannusta laittaa polttoöljyä Mersun takkiin. En tiedä meneekö sitten hallille töihin. Ajaako ihan kotiin ja peito alle. Ehkä se peito alle olisi parempi. Joo, siis meillähän nyt tämmönen Kokkola, Helsinki, Helsinki Arlanda, Arlanda Stansted eli Lontoo ja sitten Lontoo Salzburg. Ja sitten otammekin onnibussin siitä ja Zell am Seehen. Kattoo. Siellä, en mä tiedä mitä siellä on. Mennään kattoo. Jäärata. Joku jäärata pelleilyä. Joo. Miljoonan vehkeillä. Käsittää. Voi olla, että vähän erilainen autoluokka siellä. Voi olla. Verrattuna mitä niinku Kokuan rannikolla löytyy. Niin, eikö siis Kokkolan urheiluautoilijoiden nämä jäsenten välisissä kisoissa. Joo, mutta ei sitä tiedä, on kahtunut. Joo. Mutta seuraavaksi me hypätään Lentsikkaan ja se on sitten Arlanda Stansted. Kyllä. Yllättävän pitkä lento, 2,5 tuntia. Joo. En olisin ajatellut, että olisi, mutta se on Ryanairissa ihan hirviä matalalla kierroksella ja matalalla. Matalalla ja matalalla kierroksella, niin menehän siinä aikaa. No totta kai. On niin halapa, että se varmaan 5 maksoi tuo kymmenen. Ei se nyt lujaa voi mennäkään. Joo. Ihmetellään tää työmaa tällä. Ihmetellään, jo katsotaan. Nopeasti vaan. Kato miten se käyttää. No Jette, kyllä sille vähän piikin pyörii kaverilla. Ai voi. Suomessa niin sinne olisi vuokrattu 2 kurottajaa. Sitten siellä olisi, se olisi kuorma-auto erikseen, lavettiauto. Niinkö? Joo, joka hakisi tuota tavaraa. Ja kaivinkone kahtelis vieressä. Se pitäisi olla 4 konetta. Mutta tuo pärjää yksin. Ei se pärjää yksin. Sillä ei ole lapiomiehet pyöris siellä jaloissa. Ei sillä näy mestareita. Suomessa näkyy 4 valkokypärästä kaveria, että olisi paskan tärkeänä siellä. Ei näillä homma hoituu. Kannattaa suomalaista kyllä tänne katsoa vähän niin mallia, miten tehdään. Eihän se Tukholmaankin, kun mentiin laivalla aikoinaan, niin ei se ollut, kun se tieosuus ollut siinä varmaan kun alle 20 vuotta remontissa Ruotsissa. Tukholmaan keskustassa. Rupeaa olemaan varmaan kohta. Joo. Vai onko se muutettu jo sorateeksi, kun on todettu, että paskat tää ei onnistu. Ja on sillä pihit siellä. Ja... Oho. Se on ilo katsoa, kun ammattimies tekee hommia.
Ja se on kyllä Gunnar osa. Jäädäänkö tänne vaan? Unohdaanko tuo Ice Race kokonaan? Melkein. Jos me kysymme, jos sais... Mä voisin mennä kysyä, että joku siis tuolla on kurottajat. Ja tuo on Magni. Magni ympäripyörällä kurottajat. Niin mä voisin mennä kysymään, että jos sä haluais pitää vaikka loppuviikon vapaata, niin mä voisin tulla tähän niinku hommiin. Onko se selvin, kun käy kysymässä? Tuolla olisi sullekin, siellä olisi tuota jyrää ja muuta vehettä sullekin tuommoista yksinkertaisesti. Ei tarvi olla niin kokenut. No niin, lähdetäänpä kattelemaan meille lentokoneita. Vatajat pois. Vatajat pois. Mäkin otin kyllä tommoset pikkuset monot pois. Nää ei oo tarkoitettu... Ei, ne ei oo tarkoitettu tänne... Ei. Huhhuh. Se oli pitkä matka kävellä. Voi Se oli siinä ja tässä jätin puoleen väliin yöksi. Ois ollut teltta mukana jo. No, se oli tosi pitkä matka. Se oli kyllä, siis me tultiin... Siinä on päätyseinä. Joo. Ja tuolta toisesta päästä seinää. Monta kilometriä takana. Aivan loppu. Kyllä. Elikkä nyt... Odotetaan vielä. Odotetaan vielä tunti. Reipas tunti. Näin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Moro. Moro. Joo, tultiin tähän Kaustiselle. Kaustiselle mäkeen. Mä luulin, että täällä oli hissi kiinni, mutta täysin aukihan ne on. Joo. Hyvältään tää näyttää. Muista veteli, mutta osat on Vetelinmäki. Joo. Kokkola on tuo Roskaruka taitaa. Roskaruka, joo. Siis maisemat on ihan kivat, sanotaan näin. Ja me otettiin vielä tuommoinen lapsellinen... Tai sä luulit, että lapsellinen. Mä luulin, että... Tai no itse asiassa varmaan tällä mittakaavassa se on niinkö tämmönen aloittelijan hissi. Trass Expressi. Joo, Trass Expressillä tultiin tänne. Joo. Niin, kokeillaan jos päästään tästä alas ja sitten katsotaan. Siinä oli... Se oli semmonen juukelin pitkä hissi. Joo. Tää oli ilmeisesti nopea hissi vaan tähän. Ei mennyt 10 minuuttia. Joo, about. Joo. Siinä oli pisin hissi, oli 40 minuuttia. Mutta se ei ollut sama paikka. Ei, joo, se on jossakin. Muualla paikalla. Kukkuloita on, mutta se oli varmaan pitempi hissi se toinen. Tai olikin, mutta... Joo. Sä menet snoukalla. Mä menen snoukalla, koska mä en osaa suksilla mennä. Mä menen suksilla, mutta on varmasti 15 vuotta viimeistään. Joo. En muista milloin ite on, mutta oon mä paljon lautaillut, mutta ehkä se on takaraivossa. Joo. Joo. Nyt on perjantaina. Meillä ei oo ohjelmaa, mutta me järjestettiin tämmöstä omatoimista ohjelmaa. Niin lasketaan tämän päivän ja katsellaan vähän Itävallan maisemia. Zelamsee. Näyttäis olla aika... Ihan vakuuttavat. Joo. Mennään alas nyt aluksi. Mennään kokeillaan. Joo. Mitä nyt? Reittisuunnitelma. Jaha. Minne? Se kato, me tultiin täältä Kabelbaanilta, tultiin nytte. Joo. Ja me laskettiin nyt tänne Arit Expressin yläpäähän. Tehtiin pikku tutkimus, että jos päästään tästä... Minne? Maiskugelbaan. Okei. Okay. Mutta siinä on metsä välissä. Ja aika paljon. Joo. Elikkä nyt otetaan reitti 4A:ta tuolta tänne alas. Joo. Otetaan sitten bussi. Kyllä. Ja mennään suoraan tuonne Kotkanpesään. Pretty much. Elikkä tästä otetaan Maiskugelbaani ylös. Joo. Siitä otetaan 3K Onnection. Vaakasuorassa. Ja sieltä mennään Gletscherrietillä. Joo. Kakkonen. Gletscherriet kakkosella. Ja sieltä meidän pitää varmaan päästä tuonne
Sonnengarbaanille. Ja meidän tavoitteena on Gipfelbahn. Joo, tonne ylhäälle. 3000 metriin, eli 3 kilometriin. Se on päivän tavoite. Se on päivän tavoite. Siinä on meidän niinkö... Täällä on kaikenlaista. Täällä on kaikenlaista. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on kaikenlaista. Täällä voi olla oma itsensä. Joo, ihan varmasti. Kyllä. Mä Tästä völkit. Mä laitan völkit. Mä otan vaan Burtonin. Joo. Katsotaan, jos Katsotaan. onnistuu tämä. Tuonne me ollaan siis menossa. Niin. Johonkin. Tuonne. Aika hurjaa. Aika korkealle menee. Ollaan, joo. Niin se on pitkä matka alas. Nyt me mennään 1500 metristä 2 kilometriin. Joo. Ja sitten 2 Sitten kilometriä meidän pitää 3. vielä mennä kilometri ylöspäin. Joo. Kilometri ylöspäin. Mut on se pitkä matka tonne. On se käsittämätöntä. Mutta ammattilasketelijat ollaan niin kuin näkee. Absolutely no problem. Jolkin. Ei tää niinku varmaan, tää on videolla niinku jotain, ei mitään. Ei, se ei sano Se mitä, ei, mutta ei. se menee aivan ylhäälle tuolla. Se on niinku pystyjyrkkää, siinä on kuusimetsä. Aivan hullua. Ja sitten se pudotus, mikä tultiin, ja mennään itse asiassa vieläkin tää alaspäin. Tää vaijeri on varmaan, mistä me tultiin, niin vähän tultiin kultavinkistä. Aivan hullua. Joo. Ei oo Linnusperän poika nähnyt tämmöstä. Tää niinku Linnusperän hallin takana on ihan komeet maisemat ja se puro, joka menee siinä. Linnusperän rannikko. Niin, Linnusperän rannikko. Mutta onnehan nää ehkä vähän next level. Mä vois sanoa. About. Heitetäänkö tervehdys Patrikille täältä? Niin, Patrikkihan tosiaan oli tulossa, mutta sillähän... Siis mä voin näyttää sen kuvan. Mä voin näyttää sen kuvan, kun se laittoi viestin. Se laittoi viestin siinä just ennen kuin Mentta Liitä, niin mä näytän. Tuossa on autohyyty. Siihen se jäi. Mersu. Niinkö? Juu. Se jäi siihen, se laittoi kuvaa, että en pääse. Ei mitään. Me ollaan täällä. Ei ole täällä. Joo. Tähän päivitykseen, kun ollaan siellä Joo. ylhäällä. Kilometri korkeammalla. Joo. Palataan. Palataan. No joo. No Tultiin. Niin. Me tultiin 3 kilometriin. Oli se about 3 Se kilometriä. oli aika lailla 2926 metriä. Joo. Ja niin, tästä alkaa sitten saanut sitehet jotenkin kiinni. Alkaa reitti alaspäin. Joo. Se on aika pitkä. Ei muuta kuin 3 kilometriä vaan. Ei niin 3 kilometriä näin alaspäin. Joo. Mutta näinkö mennään niin... Muutama vähän kilometri. metrejä tulee. No, miksi mulla ei ole tää side kiinni? Sulla on lunta siihen väliin. Siinä on kyllä löysää nyt aika paljon. No, 5 kilometriä alaspäin noin. mikä tää on? No, kokeillaan. Joo. Kyllä vaan. Pitkä matka. Aika kylmä täällä ylhäällä. Mennäänkö vetää homovoltteja täällä nyt? Ei että se menee tuolla. No minne seuraavaksi? I don't know. Monta vaihtoehtoja.
Siis varmaan K3 Connectioni. Joo. Pakko mennä tonne. Mutta mä en tiedä missä se on. Oh. Alaspäin. Meidän pitää lukea niinku kyltillä. Onko niin? Katsotaan, ehitään en seuraava kyltti. Se löytyy varmaan. Joo. Ärky! Sitten jäätiin kattoo vähän maanrakennusta. En tiedä mitä tekevät, mutta syvää on kuoppa pojilla. Joo. Katoppa kun se lykää sen kauhan sinne. Kato. Nyt. Tekee monttua. Joo, miksei monttua? Täällä on niin kauheasti mäkiäkin, niin voihan täällä olla monttuja käveliä. Joutavaa touhu. Joo. Ammattimies. Ammattimies kynsikauha. Et sä voi ottaa ainakaan mihinkään piuhaa. Tubepiuha. Oho. Joo. Käytiin kaupan. Aivan järjen. Tuli tämmönen fiksu idea, että kävellään takaisin, Joo, koska ei ollut muuta kuin 700 700 metriä, mutta... Me ollaan puolessa välissä ehkä. Ja Voi voi. ottaa kyllä vähän eikä. Ja sulla on pussi rikkinä. Joo, mulla hajos bussi. Se osuu oksaan. Kyljestä auki, niin nyt mennään kantamalla sitä. Joo. Mutta ei kai tästä mene. Ei. Mutta aika, täällä on, siis kevyempi on kävellä linnusperässä. Joo. On pakko sanoa. Ei muuta. Ei muuta. Hotellilla ja sauna päälle. Kyllä. Jaha, Terve. päästiin pelipaikoille. Kyllä. Eli Fat Ice Race 26. Siellä on se. Joo. Niin, mennään kattelemaan minkälaisia leluja tuolla. Mä uskon, että pääasiassa jotain räpeilyksiä ja jokkisautoja. Kuulostaa ainakin siltä. Joo. Otamme, että saamme Otetaan lippuja. Joo. Niin. Päästään sitten vähän kattelemaan, että mitä siellä on. Onko sulla mikään odotuksia tästä? No, katsotaan. En tiedä. Kun ei tiedä yhtään, mitä siellä on vastassa. Sulla on puku päällä. Mä laitan puvun päälle, joo. Katsoo tuossa, jos taustalle katsoo, niin kaverit tuossa. Voit ottaa ihan zoomauksen. Niin. Siis ihan samaan kastiin mennään. Varmaan istuu jätkien kanssa iltaa tänään. Noot. Katsotaan. Noot. Hei, mä saatiin liput. Kyllä. Liput kaulaan ja lähdetään kattelemaan ja aiheuttaa pahennusta. Sehän me Car Verticali äijää sanoo, että saatte tehdä mitä haluatte. Within legal limits. Mihin päin? Ei mitään käsitystä. Mulla ei oo käsityksiä. No, katsotaan. Vanha paska. Ai me ei ajetaan tuommoista. Ei, C190. Siinä old school sarjassa mukana. Siis auto ei oo vielä valmis ja kusi nousee päähän. On se aika. On se ihan siisti. Siitä voi päästä eroon. On se ihan Mitä mieltä ootko nuo takavanteista, siis nuo turbofäneistä? Onko se racing tai ei? Mä en tiedä. Rajoitin rallia. Ihan jees. Ihan jees. No ihan jees. Ei käynyt kaikilla. Piikki tulupasa. Yeah, the ending is very obscure. Okay, what's the technique? What do you Voiko olla? use the driver to help the skier behind you? Tai onko se vaan niinku En tiedä. koristeena? Let's go talk to the skier. We'll come this way.
Come around. I'll have it over here. So this gentleman over here is the skier. Oisko naftapeli? You must be very brave. And a little bit crazy too. So, with the rope, how does it work? Is it like water skiing? I mean, Mä kyllä epäilen, että tää ei oo... Skier and British. So how does it work for you? Mitä jos onkin? Miksi semmoista We come mainostais? from the Pyrenees. Sanotaan, että vaikka mä näkisin moottori, niin mä en tietäisi, onko se dieseli vai Ei. bensa. Bokseri. There we go. Miten sinne syötetään se polttoaine? En tiedä. En tiedä. Onko Turbo Vitonen? Se naukuu. Se naukuu. Mikä tää on? Ei pienintäkään hajua. Ei oo nähnyt ennen. Vai se joku McLareni? Onko? En minä tiedä. Tai onko se jotain Konsepti? konseptauto? En tiedä. We're just down here in the grid. Kato. Jos mä näin. 190. Se oli hienoa. Because of the car. Niitä on pari. Kahta. Kaksi kappaa. 77 Lotus S1, and it's actually the car that Tuo aika vanha. Onko Adolfin vanha? Oho. This is the famous today. so much, of course. On leso. Fantastic. On Leso. On leso. On hieno. On hieno. Mut tää on tosi kliini. Hovea. Joo. The new one. Upo uus. Joo. Mitä? Onko se sähköpeli vai onko sillä vaan niinkö, onko se hyrpidi? Kato. No ei ne lataa naftaa tohon ainakin. Ei, mutta onko se hybridi? Ladataanko VRC-autot noin? Mä en tiedä. Kysy, en mä tiedä. Varmaan ne tehdään noin. Varmaan se on niinkö ihan VRC-hybridi. En näkyy mikään ruuvimeisselää täällä tai jotain. Ei ne oo vielä oikein päässyt ajaa. Kohta niillä on kaikki levällään täällä. Onko peräöljyä? Menee naapurilta kysymään. Ottia pöljö. Ulos vetää. Damperi lähti irti. Puhuuko omasta kokemuksesta? Ei. Semmosta se on. Joo. Tulee vauhdilla tuo. Se ottaa kierroksella kiinni tuo. Jenkkirauva. Siitä vaan. Meni pölinällä ohi. Joo. Ja, absolut. Tää on jo ojaan. Se oli odotettavissa. Eis ist ja auch nicht mein Tipp. Se ei yllättänyt. Se on sillä penkasa. Se meni hiljaa, mutta epävarmasti. Tolles Mutta Rift Brothersin jätkä tulee, niin mä sanon, että kohta mennään. Joo. Mennään Stikun linkussa. kanssa. Mennään linkussa. Stikun kanssa. Stiku on ihan mun frendei. Vanha luokkakaveri. Joo, vanha luokkakaveri. Riparilla oltiin samaan aikaan. Riparilla autokoulussa. ja gut, vorbereitet ist jetzt. Meni ykköseltä kolmoselle, mutta varmaan kakkosa synkro paskana, niin pitää hypätä. Schöne Sache. Wir starten ein bisschen durch. Musik von E-Rock für euch hier entlang der Strecke in Zell am See. Könnt gerne noch ein bisschen zuschauen bei den Taxifahrten und dann geht's gleich weiter im Programm. Also, danke Timo Bernhard und bis gleich. Oho! Se oli aika hurja. Joo. The Red Bull Drift Brothers car. Very quick ejection of the passenger. Good job there to get out. Quite a scary situation for them, but they're on it straight away. Se tuli Tuoksu pikkusen E85. Joo. Tai siis
bensu. Sieltä lähti joku iso polttoainelinja irti. Varmasti. Koska se oli aika isot liekit. Joo. Molemmat päästi ulos kuitenkin, Joo. niin se on hyvä. No, aika kauho oli kuski sisällä. Joo. Jo se Vänkäri tuli vänkäri nopeasti. tuli niinku vauhdilla Joo. ulos. Scary situation here. Tosi. Here in LMC. Mitä sä sanoit? Se sanoi, että se on kyllä mihin ei haluaisi olla osallisena. Joo. Niinkö tuo? Hetkellinen oli varmaan aika kova lämpö. Joo, varmasti. Menikö? Jalan yli. Sulla ei oo sievit päällä nyt. Ei. Sen tunsi. Tuo piikkipyörän Joo! varpaassa. Se on Stigu. Stigun kärry. Joo. Forti. Missä se herra? Missä Stigu on? Dokki. 2 litran dokki Kyllä. on peli. Ei, sori, RS tonni 600. Kato. Kato täällä. Car vertical. Joo, muuten. Car vertical. Kyllä. Niin, mikä se olisi oivallisempaa kuin painaa tähän yksi Car vertical esimerkkiraportti. Kyllä. Eli Car verticalilla auton vinillä tai rekkarilla auton historiatietoon. Meillä ei ole nyt tämän Escortin historiaa. Ei valitettavasti. Se olisi ollut kyllä mielenkiintoinen, mutta sulla on joku kaivettu esimerkki ajoneuvo siellä. Ja se on BMW Z8. Kyllä. 00. Mikä sillä vaivaa? Täällä on... Siis tämä on niinku lunaste, tää on mennyt lunastukseen, tää on paskana. Ja täällä on kuviakin, okei, 20 vuodelta. Mut sitten... Tää on tätä ei oo enää olemassa tätä autoa. Ei oo enää paljon autoa tuossa. Ei tää on palannut erittäin... Tätä ei oo enää olemassa. Mä oon aika varma, että tätä autoa ei ole enää olemassa. Tuo ei paljasta enää. Ei. Nää selviää Car Verticalilla ja käytä koodia Black Smoke. Kyllä. Sillä 20% alennusta. Joo. Kiitämme myös Car Verticalia, että... Ollaan täällä. Joo. Kyllä. Ja Stigunkaan. Kyllä. Little bit problem with the throttle. And when we are Pitäisikö sun mennä tonne No auttamaan? pitäishän mun. Tiedätkö sä montako mä oon romuttanut tämmösiä eskortteja? Niinkö? Se on ihan tosi. Ja justi näillä levikkeilläkin, niin mä oon ajettu paskaks näitä. Mut se oli vielä silloin, kun ne maksoi, tiedätkö, 300 markkaa. Niin onko minkä hintainen tämmönen tänä päivänä? 50 000. Niin, mä ajettiin Perhojoen jäällä näitä paskaks. MK1 ja MK2. Niitä menikö leipää? Aivan sairas. 1300 siellä mä muistan. Sairasta. Saakohan ne tuo toimimaan? No se on tuplavaakari, Weberin vaakakaasareilla kuule. Vaakaimu, vai mikä se on? Weberillä. Webereillä. On nätti pakosarja. Joo. Kilpapeli. On. Eikä sisusta sitten. Siellä on nappuloita. Joo. Mikä tuolla on vänkärin puolella? Puuttuu vaan ratti ja sitten se on niinku saman. No kato, kehveli. Joo. Mikä tuo? En mä tiedä. Se on vänkärille. Se saa seurata ja katella. Huuella kuskille. Kullikki huutelee. Nei saa Stig. Joo. Nei, Stig. Kato. Se on siis kumpat. Sitä paskaa kiinnostaa.
Sillä ei oo vesipaussi, siellä on skumppapaussi. Joo niin on. Ja täällä löytyy varmasti porukka, jolla on rahaa. Mä luulen kanssa. Mä en kuulu siihen porukkaan aina. Lotus. Kato, hanskat päälle ja kaikki. Kyllä. Kyllä. Syöksysämpylä. Mitä? Syöksysämpylä. Saappi. Kyllä mä sanon, että tää kuuluu niin, että sillä on ihan turha vetää käsijarrua Meinaatko? mutkassa. Miten niin? No se menee pulukaksi. Etupyörät lukossa. On hieno. Siinä on V4-moottori. Onko? On. Kuuntele nyt. Mene katsomaan. No siellä on... Kuljettajamme Kaakelbergkin on siellä. Kytissä. Joo, kato. Mä sanon, että se on käynyt rippikouluun niin vähän aikaisemmin kuin minä tää kaveri, tää kuljettaja. Meinaatko? Kyllä se on. Ei olla riparikavereita. Ei ihan varma. Siellä on vinkkeli 4. Vinkkeli, ei vaan... Tuo jätkä sanoi, että se pytyt ei oo pystyssä muuta kuin paskahuusissa. Nyt jos Paavo ois täällä. Näetkö? Se sanoisi, että tapahtuman hienoin auto ajettu sivuun. E50 on amkki. Se varmasti seisoisi tuolla koko päivä. Se Siis kattelisi tuo sitä. kaikki mitä tapahtuu Ei tuolla, se kiinnosta. ei kiinnosta. Ja tiedätkö missä mä oisin? No. Kurottaja tuolla, kato. Äsken Venän sanoi, että jos ei ole kuskia, niin mä voin olla tämän päivän. Niin loppuu se pelleily. Ei tarvitse ajaa Fenttiellä enää. Niin. Voiko sitä sanoa? No voi sanoa, että yksilö se tarkoittaa niinkö tiettyä. Joo. Hinta oli 800 000. Merkki Ford. sama kuin Stigulla. Totta. Mutta kyllä mä Stigu-auto ottaisin mieluummin Joo. kuin tämä. Toki Saako ehkä yksi Stigun auto, yksi vanteen. Tää on... Ei oo... Siis vähän kuin joku lama-malli, kun ei ois alumiinivanteet. Se on... Mikä se on? Ford GT. GT Carbon seriassa. Joo. Kato, Mersu. Oi. Välitykset oli kyllä pitkät. Laitapa pikkusen pienempi kaappiin, niin ei menis 80 savarikoon. Suoraputi. Vetää hiljaiseksi. Terve. Terve! Kato. Tällä. Tää on öljyviltteri. Ja Mistä tommonen saa? Joo, mä tiedän, mutta... niin joo. Trodolta. Kyllä. Mut siinä on semmonen ongelma. Että tää maksaa niin vähän, että sun ei kannata koodia käyttää. Mutta jos sä otat näitä... Kuinka monta pitäisi ottaa? 10. Joo. 12. Joo, siellä mä sanoisin. 10-12 välissä. Elikkä toisin sanoen, yli 50 euron tilauksista käytät koodia Black26. Joo, kyllä. Black26, niin saat ilmaisen toimituksen. Joo. Trodolta. Trodo. Mä en tiedä oikein mitään muuta mä lisäisin tähän. Ei, mä oon tyytyväinen. Kyllä. Täydellinen mainoskatko. Täydellinen mainoskatko tähän väliin. Kyllä. Ei mitään. Niin mä
jatkan filtereitä hommaamista Kyllä. asiakkaan. Joo, kiitos. Kiitos. 2,2 Sekunden auf 100, 312 km Spitzengeschwindigkeit und natürlich sehr, sehr schönes, braves Master. Miksi se oli takaveto? Joo, mä luulisin, että se oli niinku neliveto. Se oli vitsi. No, Ei se oli, se oli pettymys. Mä ajattelin, että se neljä pyörää vetää, mutta joo. ei sillä olisi lukko perää. avoin perä. 1300. 1300 heppaa, Joo. avoin perää, takaveto. Joo. Man wird heute nicht merken, wo ihr heute wart. Von Nicky Meyer-Melnhoff entfernt. Nur 2 Sekunden dahinter an der Fiesta mit Lukas Hinterberger und der ärhäkkä. Se oli ärhäkkä. Die Spitze noch auf der hinteren Scheibe. Michael Stakovic unterwegs, genauso wie der Se meni lujaa. Sato und der Fiesta mit Tähän asti on vaan tullut niinku tylsät autot. Joo. Mutta nyt Nyt rupesi jo tapahtumaan. Tää vaan niinku heräs itekin. Joo. Bausacher wäre im Moment als Vierter der Letzte, der sich einen der begehrten 4 Finalplätze sichern würde. Und da muss er hoffen, dass da von hinten gleich keiner mehr rankommt. Joo, tuo Lancia oli kyllä nopea. Ja enkä sano, mä luulisin, että se ei oo ihan se paras auto täällä. Ui. Markku Aleni, vanha Toyota. Was einfacher. So disaster despite the full delivery. Straight into the lead goes Martin. Miten päivä on mennyt? No mikäs tässä on? Aurinko meni justiin tuonne vuoren taakse. Mikäs tässä? Joo. Kohta päivä ohi. Eikö? Pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa. Oh! Back and rolls! What a shame! The Dakar race was on the fast straight. Upside down, the rear wheels are still running, continuing to circulate. Nidat Scheider in the lead in the 126, Lars Stiller in P2 in the 120. They got Pyörii vielä. That's a real shame. It was a super slow climb up the bank and then over. Harmi! The Marshals waiting in that final corner. Check flag. I think he's out on the start finish straight. Lucas, what can you see from your side? He's out. Give him a big hand, everybody. Siehst du nach diesem Schreckmoment ausgangs der letzten Kurve nur ein leichter Treffer. Ihr habt es gerade noch mal auf der Leinwand gesehen, aber das reicht, um den 944 auf die gelbe Lichtleiste zu kippen. Die funktioniert noch. Näin menee. Vor allem funktioniert Nikos noch. The door first. Shut the door first. Mene vittu siitä Now, there we go. alhaalta! The marshal on this side saves the day. I think one of the steering arms is broken because the wheels are facing in different directions, and now the hard fall down the other side. You can't hold that up. But there, it's not in bad condition. It's okay. The marshal's done a good job. Give it up for them as well, guys. Ei oo niinku rallikatselijat Suomessa. Mutta tuulilasi ei mennyt rikki ollenkaan. Kylläs, en tiedä. On se ehjänä. Yllättävän ehjänä. Right, we're underway already with Tour of Argentina driving Latin. Turn 1 in the lead is Charlie Kinshak. Mä oon idiootteen ympäröimänä, nyt aura on väärinpäin. Pitäisikö sun hyppää kyytiin vaan ja hoitaa homman? Siis
Pojilla on fentit. Ja niillä on... 3! Joo. Ja auron leveys on niin 280. Mä en aja alle 480 aurolla metriäkään. Ei hyvänen aika. Kyllä täällä on niinku touhua lapsen kengissä. Ei pitää paikkaansa. Oi hyvä. Kyllä mä kärsin. Ja ne niinku jäi työ ihan kesken. I'm confused. Kato minkä... Tossa Siis kato mikä on ajolinja tuolla. Ei mitään, meillä on uusi rata nyt. Joo. Okei. Selvä. What he doesn't need blinks the car in. Goes round in turn one. So Liam Doran's Mini has gone round in the first corner. He's trying to find Dora. The rest of the crew are heading up. Da konnte Lukas Wilhelm nicht mehr reagieren. Der Dritte im Bunde fährt noch mit abgeknicktem hinteren linken Rad. Also alles so. It's very easy to see in the replay, isn't it? Huge impact. Yeah, he was very careful immediately, which is Huge impact. It's great because we've got marshals on the circuit. But I think there wasn't just enough time. Zeller on the pole on the inside, gets away well. Marcus Zeller on the outside. The two of them separated just by number, and Zeller's the second run. Geisler gets caught in the deep snow. So it's the pole sitter, Marcus Zeller, who gets away. So Zeller from Zeller, 1.0 seconds between them. 33 meters, falling down on the inside line. Bernhard Geisler runs over that deep snow. Zweimal Zeller. Martin in der 33 vorneweg. Dann Markus hinten dran mit der 44. Ist noch nicht durch. Und dahinter ein satter Slide. Auf Platz Nummer 3 fällt jetzt etwas abwärts. Und so ein bisschen. Aber auch der macht das. Underneath the commentary position here, people are getting absolutely covered in snow. They really are. They've been fully roosted in the first corner. Niin mitä? Itävalta. Itävalta! Se on Taputeltu. Taputeltu, aivan joo. Siellä käytiin tosiaan minä ja kameran takana oleva henkilö, eli Piuha henkilö. Eli Piuha ja Meitsi. Patrik jäi kotona. Patrik jäi kotiin ja sillä oli tosiaan polttoaine loppu, kun se oli tulossa tuonne lentokentälle. Se ei saanut tankattua, että sillä oli 5 vajaus. 5 euron vajaus niin budjetissa. Saatte, että se riittää, mutta se jäi kotiin. Joo. Ja mitä vähän viestiä laiteltiin sieltä 2,5 kilometristä, kun oltiin laskettelemassa, niin se sanoi, että ei mitään hätää, että täällä on 25 astetta pakkasta, täällä on ihan kiva. Oltiin tosiaan Car Verticalin kutsumana siellä, eli meidän yksi suurimpia yhteistyökumppaneita. Ja semmonen kuin Fat Ice Race. Se on, no sehän tuli mullehan se tapahtuma oli täysin tuntematon. Niin mun piti kysyä sulta, että mikä juttu? Kun päästiin sinne paikalle, niin se on Ferdi Porschen järjestämä. Joo. Eli Ferdinand Porschen pojan poika. Pitäisi olla niin. Porsche siellä oli huomattavasti esille tuotuna. Joo se huomasi. Joo, se huomasi, että Porscheta saa jotenkin mukaan suuresti. Hienoja autoja. Vanhoja autoja. Vanhoja, B-ryhmäläisiä ja siis kaiken näköistä. Ralliautoja oli ja joo, kaikenlaista. Ihan joka lähtöön. Aika hienoissa maisemissa. Ja se maisema... se oli kyllä semmonen... Se oli melkein se paras juttu tästä reissusta. Kyllä, sanoisin näin, että ei semmoisia kukkuloita oikein täällä näe. Se on Pietarsaaren poika ja Linnusperän poika, niin ne on vähän suu auki, kun kahtelee ympäri. No vähän. Tosiaan torstaina mentiin sinne ja perjantainahan meillä ei varsinaisesti ollut ohjelmaa vielä, koska lauantaina oli itse tapahtuma. Niin me käytiin vuokraamassa, Dankku vuokras sukset ja minä tietenkin snowkan ja painettiin mäkeä. Sulla oli niin hirveä kiire tuossa mäessä, että mulla ei... Eikä ollut. Ehtynyt edes kuvata sua. Sanotaan, että varsinkin ihan viimeinen lasku sieltä
Niin sulla oli niin kiire, että mä luulin, että mä kuolen. Mun jalat huusi Hoosiannaa, koska se, että milloin viimeksi on käynyt laskettelemaan, niin onhan siitä jo vuosia kertynyt aikaa. Joo. Oma lauta ja vehkeet kyllä löytyy, mutta ne tietenkään luonnollisesti ei ollut mukana, koska aika edullinen oli kuitenkin vuokrata sieltä. Olisiko 55 € lumilauta ja kengät ja hissilippu oli 81 € koko Justi yli 100 niin sait niinku kampeet ja kortti. Joo, 130, jotain 130-40. Että mun mielestä en pidä kyllä pahana. Ei. Ja kelihölli. Sitä ei voi siis vähän vaatii Valpeella parempi. jonkun verran käynyt. Niin kuin viimeksi kävin tuossa, otapa nyt. Mitähän se olisi ollut? Oliko se marraskuussa? 2008. Eli semmoinen parikymmentä vuotta sitten melkein. Silloin oli kyllä niin sumusta, mä muistan, että ei oikein päässyt niinkö nauttiin sillä lailla. Samalla lailla kuin nytte. Olihan siellä sumua nytkin, mutta ei Oli, mutta ei se ollut, kun menit yli 700 metriin, olisiko ollut. Joo. Vai kilometriä, jotain, en muista. Mutta se oli niinku kierroksissa. Se oli semmoinen kerros sitä sumua. Ihan mielenkiintoista. Mitähän sieltä oikein jäi mieleen? Mun mielestä ne aika kauniisti kiertävät P-ryhmäläiset Audia. Ja Se oli hieno nähdä. Ja toki nämä... Sitten oli aikamoinen palo. Joo, Drift Brothersin tuo Saksan poikien, onko se nyt M4, Pemari? No, mutta BMW kuitenkin. Ja se oli ne ihan alkuvaiheessa, kun tultiin ja käytiin sitten katsomassa kattoon, niin ooteltiin vielä, että se tulee Drift Brothersilta. Katsotaan tää vielä ja sitten kiertelee varikolla, niin otti aika hurjat liikkeet. Vähän jäätiin niinku suu auki, että mitä tapahtuu. Se lähti nopeasti. Ja vänkäri tuli kyllä niinku tykisuusta ulos. Ja mä ajattelin, että milloin se kuski tulee, että jääkö se niinku keräileen kamppeita sinne, mutta kyllä sekin tuli ja eikä siinä sen puolen niinku käynyt mitään henkilövahinkoa, mutta auto kyllä otti hittiä. Sen koomista ei radalla kyllä näkynytkään. Mahtui siinä jonkun verran palaa. Kiitos Car Verticalle, että mahdollisti tämmöisen tapahtuman. Nyt räkä valuu ja... Räkä valuu, sama. Ja taas 20 pakkasta. Siis mehän tultiin sieltä, siellähän pyöri siellä jossain nollan. Joo. Siellä on oikein semmonen kevätilma, tiedätkö, aurinkopaistoja. Kylläkö se kone laskeutui Helsinkiin, niin sä sanoit ensimmäisenä, että nyt käsijarru käännös ja takaisin. Joo. Se oli 20 pakkasta. Ja tätä on jatkunut ja tätä jatkuu. Tää on paskaa. Sanotaan, että se 500 pakkasta, niin... Ja lunta ei tiedä. Ei yhtään. Ei voi sanoa niin, että ei yhtään. Vaan pakkasta. Sais lauttua ja sais tulla sitä luntakin vähän. Pääsis vähän aurailemaan. Mutta nyt vaan huoletaan koneita, kun ne on kaikki paskana. Ja just äsken puhelua oli joku letku räjähtänyt tukijalasta. Totta kai. Että no ei muuta kuin huoltomiestä taas sinne. On kovaa hommaa, mä sanolla yritän. Elät elämän. Nyt on hyvä olla akun myyjä. Akkuteho. Niillä varmaan muutama akku mennyt. Joo. Sitten kaikki, joka liittyy tuolla pakkaseen, niin klapimyyjä. Hydrauliletkun myyjä. Niin varmaan joo, niilläkin nyt on kaikki tämmönen huoltotoiminta. Niin kyllä. Siinä on varmaan hyvä. Ne vaan nauraa nyt. Ne vaan nauraa ja laskee rahoja. Ja köyhä koneyrittäjä, joka käyttää nyt palveluita, ne on olla hätää kärsimässä. Mutta tämmöstä se ei aina mene nallekarkit tasa. Sanoisiko, että näihin kuviin, näihin tunnelmiin, kyllä, niin odotellaan seuraavaa reissua. Niin jännä nähdä, että olisiko huhtikuussa joku reissu. Jaa. Mutta sitä ei paljasta vielä. ei sitä voi paljastaa, koska se on niin lapsen kengissä. Ja siihen on pitkä matka. Se on... Sinne lennetään vähän kauemmin. Vaikka tuonnekin mentiin kyllä kolokoukkaan. Mutta katsotaan, jos tapahtuu. Jos toteutuu, niin minä olen mukana kyllä. Joo. Siellä päästään jopa vähän sitten rälläämään. Joo. Kiitos. Kiitos. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve.
Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.